Auto on kunnossa. Yksi huolenaihe vähemmän. Mun pitää nyt lähteä asuntonäyttöön. Mutta mä tuun sulle se ajoissa sitten illalla. Tehdään sulle semmonen kasvonaamio, niin saadaan toi sun orvaskesi kuntoon. Maarit, sä oot hyvissä käsissä. Kaikin puolin. Salla ei osaa aina ilmaista asioita kovinkaan hienotunteisesti, mutta hyvä se tarkoittaa. Joo, kyllä mä sen tiedän. Mutta kun en mä oon rupeamassa juomaan. Et tietenkään. Ja kyllä Sallakin tosta rauhoittuu, kun se huomaa, miten hyvä paineen sieltä kyky sulla on. No niin, eli tässä on eka. No sua varmaan kiinnostaa, oletan. Niin, ja tässä on toinen. Ongelma on, että kumman mä laitan. Pateeka. Ai sä tykkäsit. Ja mistä kyllä päälle panit. Kauhean kun mua alkaa jännittää. Mikä? No se tilaisuus. Mitäs jännittämistä siinä on? Eikö meillä ole ihan selvät sävelet? No onhan meillä, mutta onko Maaritilla? Minkä takia sä oot niin huolissas Maaritista koko ajan? Sitä paitsi sä lupasit suhtautua tähän ammattilaisen tavoin. No niinhän mä suhtaudunkin. Mitä, jos Maarit hairahtuu kännäilemään ja örveltää siellä jotain tyhmää? Vaan ei hairahdu. Tollaisessa jännittävässä tilanteessa ei olisi yhtään ihme, että se vähän naukkailisi. Jos niin käy, niin eiköhän se ole Maaritin tappio, eikä sun. Miten sä voit olla noin lyhytnäköinen? Maaritin kännäys vei siltä shown, sulta sponsoroinnin ja multa meikkityöt. Meillä on molemmilla maine tässä pelissä. Ja se on Maaritin käsissä. Mä luotan Maarittiin 100%. Ja toivon sulta sitä samaa. Mä en ole kyllä ikinä kuullut, että teepussia käytetään silmänaamioina. Joo. Vihreä tee, jossa on vähän sitruna ja kamomillaa mukana yhtä aikaa sekä rentouttaa että virkistää. Ai, että teepussit vie mukanaan silmäpussi. Kyllä. Nyt ihan hetken vaan lepäät siinä, niin kohta sä hehkut. Hei, saisis mä lasillisen vissyyn? Totta kai. Sitä on jääkaapissa. Jännittääks sua? Vähän. Tai jos totta puhutaan, niin oikeastaan aika paljon. Joo. Mitä sä kolistelet siellä? Ei, mä vaan etin lasia. Niitä on siinä keskimmäisessä kaapissa. Löytyy. No, saako potilas sitä juotavaa? Itse asiassa ei. Tai siis, saat ihan kohta, kun se naamio on pesty. Ethän sä nyt tossa asennossa voi mitään juoda. Meneekö tässä vielä kauan? Ei. Nyt vaan hetken rentoudut elipäät siinä, niin oot sitten skarppina sillä tilaisuudessa. Ai, tää hoivapakettiin kuuluu henkinen valmennuskin. No, voi kai sitä seksikin sanoa. Et kuule usko tätä. Älä vaan sano, että sä saanasit Maaritille taas sitä juomisesta. Mistä sä sellaista päättelit? Sisääntulosta. Mä en puhunut Maaritille aiheesta sanaakaan, mutta katoppa tätä. Tää oli Maaritin kaapissa. Ootko sä mennyt tonkimaan Maaritin kaappia? Mä tein sen hyvin huomaamattomasti. Mutta tää on todiste siitä, että mun huoli on aiheellinen. Ei toisen ihmisen kaapeille saa mennä, eikä sulle opetettu sitä jo kotona. Alkoholisti ei laita viinaa kaappiinsa, jos se ei aio juoda sitä. Se, mitä Maaritin kaapissa on, ei kuulu meille ollenkaan. Mitä sä luulet, että Maarit ajattelee, kun se huomaa, että tää on kadonnut? Varmasti kiittää mua siitä, että mä pelastin sen turhilta houkutuksilta. Multa ei millään paalla, mutta sä teet itsestäsi nyt naurettavaa. Aivan sama. Pääasiallinen tehtävä tänä iltana on vahtia, että Maarit ei koske booliin. Sun tehtävä on edustaa tätä ohjelmaa. Hei, Salla ja Jarkko, jos olette tavannut AP:n. Ari-Pekka Isola. Hei. Salla huolehti mun meikkaamisesta ja Jarkko on saanut ääniltä. Aivan, hauska tavata. No, mitä sä etsit? Ei, kun katselin vaan, että hienosti järjestetty. Mitä jos me mentäis katsomaan, löytyykö täältä tuttuja? Meessä vaan, rakas. Mulla on tässä Maaritin kanssa oma pikku tehtäväni hoidettavana. No eihän sun mun meikkiä tarvitse koko ajan vahtia. Ei, tietenkään. Mutta tässä käy vaan jotenkin semmonen ihana viileä ilmavirtaus ja mulla on vähän taipumusta hikoilua. Maarit, tulisitko hetkeksi? Salla, nyt siellä Maaritin.
pilaat itsellään juhlat, jos et sä lopetat. Minä olen päätökseni tehnyt. Mä pidän huolen, että Maaret ei ole enää tippaa. Sä voisit soveltaa sitä päätöstä myös itseesi. Minä en pilaa mitään. Ja mä katson, että Maaret ei pilaa myöskään. Hei! Ei Jenniä voi tolleen kohdella. Maaret tee jotain. Okei. Nyt tarvitaan mua ja mun suhteita poliisiin. Ottakaa! Mä pelastan teidät! Ei saa Tyniä! Sinne vaan! En tiedä kuka mä oon! Ilmeisesti ne ei tiedä. Täällä on ollut vuorossa yhtään poliisia, joka olisi tuntenut Tuomon. Mutta mielestä mä olen kännissä. Niin sä ootkin. Ehkä. Mutta viimeksi kun mä tarkistin, niin Suomi oli demokratia eikä mikään poliisivaltio! Sä näytät aivan kamalalta. Noho. Älä tolmata siinä. Olisit soittanut, niin mä olisin tullut hakemaan. Hauska nähdä sua, Salla. Sähän oot oikein tyrmäävä näkyy. Jenni ja Isabella jätti mut sinne putkaan nukkumaan. Ja miksi et sä edes soittanut mulle? Yritin mä monta kertaa. Sit mä soitin poliisille ja ne sanoi, että sä nukut. Sun puhelin oli kulma niillä. Hemmetin virkavalta. Miten Maaretin kävi? Se oli aika järkyttynyt ja pahoilla. Pelkäs lööppejä ja... Eikö, joiko se? Viinaa, joiko? Ei juonut. No hyvä. Edes joku asia meni putkeen. Ja joku putkaa. Älä viitti. Onneksi mä ehdin jemmata sen Maaretin viinipullon, ennen kuin se ehti juoda sen ja pilata kaiken. Kai sä taas tullut pahoittelemaan Sallan eilistä käytöstä. Itse asiassa tulin. Mä halusin palauttaa tämän. Onks tää mun? Salla otti sen eilen sun kaapista, kun se teki sun meikkejä. Siis tää on jo toinen kerta, kun sä käy tonkimassa mun asuntoa. Salla on toisinaan aika mahdoton. Mut mä lupaan, että sellaista ei enää tapahdu. No ethän sä oo vastuussa Sallan teoista. Kiitos sulle kärsivällisyydestä. Hei, mitäs jos me jokuilta otettais lasilliset tästä? Ennen kuin joku varastaa tän. Sopi mulle. Mä laitan sen tonne kaappi odottaa. Ja kiitos myös teille, että te hoiditte ne toimittajat erittäin tyylikkäästi, ettei tullut lehtiin mitään juttuja Jennistä ja Isabellasta niiden riehumisesta. AP taas joutui käyttämään vähän suhteita siinä, vai mitä? Se olisi ollut aika mannaa juorulehdille. Ihan varmasti. Varsinkin, kun putkaan joutui Jenni ja Isabellan lisäksi meidän maskeeraajakin.